Sähköpostin lähettäminen. Klikkaa kirjoita. Tänne tulee uusi viestivalikko. Jos lähetät minulle sähköpostia, minun sähköpostiosoite on marja.ahola@miukumauku.arf.com.fi. Kirjoita se. Ja sitten tänne seuraavaan kohtaan sinä kirjoitat, mikä teema. Esimerkiksi perjantain itsenäinen. Perjantain itsenäinen tehtävä. Jos haluat, sinä voit kirjoittaa tänne sen tekstin esimerkiksi kaalassa. Ja sitten sinun teksti. Sinä kirjoitat paljon lauseita tänne. Ja kun sinun teksti on valmis, kirjoitat loppuun, kuka lähettää. No nyt on vähän hassu, kun minä lähetän itse itselleni, mutta täällä voi olla vaikka, jos minun nimi on Pekka, niin kirjoitan sitten oman nimeni loppuun. Ja sinä voit kirjoittaa sinun tekstin tähän suoraan, mutta jos sinä haluat lähettää minulle dokumentin, esimerkiksi Word-dokumentin, täällä on klemmari, liitä tiedostoja. Klikkaa liitä ja katsotaan, onko minulla täällä joku sellainen dokumentti, voisin lähettää. Esimerkiksi otan täältä fonetiikkadokumentin. Klikkaan kaksi kertaa tai klikkaa ja avaa, niin se dokumentti tulee mukaan. Voin myös ottaa klikkaa valokuva. Täältä se automaattisesti etsii minulta sellaisen albumin, missä on valokuvia. Täällä on valokuvia, taitaa olla Rovaniemeltä, Torniosta nämä kuvat. Otetaan täältä dokumentti ja klikkaa lisää. Taas tämä viesti ottaa sen mukaan. Siellä on se valokuva ja sitten dokumentti. Mutta ihan hyvin sinä voit kirjoittaa sinun tekstin tähän ja se on hyvä näin. No sitten kun tämä on valmis, sinä klikkaat lähetä. Tämä viesti sanoo, lähetetään ja viesti on lähetetty. Ja näin minä saan sinun sähköpostin.